tylsää. Tehdään totuutta ja tehtävää. Ei pliide näitä sun haasteitas. No keksis sit parempaa tekemistä. No mä voin tulla siihen, jos joku muukin osallistuu. Me voidaan ainakin Bobin kanssa tulla. Niin mekin, eiks niin Helle? Kaipa se sitten käy. Mekin voitais tulla Rosenkaa. No hyvä, kaikki tulee mukaan. Saaks mä aloittaa? Ei vaan mä haluun. No aloita sitten. Kristo, totuus vai tehtävä? No mä en tehtäviä ota, joten mä otan totuuden. No voi vitsi. Kenet meidän tallin hevosen sä heittäisit ulos, jos olisi mahdollisuus? Toi ei se on vaikea. Varmaan Felixin, koska se aina estää kiinni ja se on niin riakkoilla päällä. Mitä? No joo. Okei, ihan hyvä vastaus. Mä vielä kostan tän. No mutta joka tapauksessa mun vuori kysyä. Oreo, totuus vai tehtävä? Mä kyllä otan sen tehtävän. Okei, no tuolla Maneesissa on estetunti, niin me hyppää ne kaikki esteet silleen, että sä tiputat ihan jokaisen ja sit lähdet ihan pokkana vaan pois. Vitsit miten hyvä. No, kaipa mä sen sitten teen. Mitä toi mahtaa hommata? En mä vaan tiedä. Siellä se nyt ois. Milla voi nyt tulla ton ristikon tuolla mun takana? Joo, okei. No niin Lulu, sit nostetaan laukka. Ai, mun käsi. Yhtäkkiä pois. Milla ei kai sattunut? No ei mitenkään erityisen paljon, mutta käsi on vähän kipeä, mutta kyllä mä pystyn jatkaa. Et ei se silleen niinku murtunut tai mitä oot, kyllä mä niinku pystyn ihan olla. No hyvä. Mä menen takas Hileen selkään. Hyvä, ettei sattunut pahemmin. Mutta nyt jatketaan tätä tuntia, jos Milla kerta pystyy ratsastamaan. Juu. Mä pistän vaan sen ristikon takas paikoilleen. Noin. Nyt voidaan jatkaa. No Jemina vois ekaksi tulla. Nyt äkkiä takas tonne. Anni varmaan raivaa mulla koko mun loppuelämän. Älä nyt viitti, mä olisin tehnyt toi ihan helposti. Ilman mitään totuutta tehtävääkin. Mä olisin voinut vaan mennä hypätä ne esteet ja kaataa ne kaikki. Perus Felix. No mutta hyvä, että selviydyit siitä. Nyt on sun vuoro kysyä. Please mä. Rose, totuus vai tehtävä? No, mä voisin ottaa totuuden. Okei, no ketä on meidän tallilta ärsyttävin ratsastaja? Oot sä tosissaan, tää on ihan sairaan helppo. 100% Peppiina. Miksi? Sori Rosetti, vaikka Peppiina on sen hoitaja, niin se aina vaatii niin paljon, ainakin multa. Ja sit se estää semmoista coolia. Voi ei, tuolta se Peppiina tulee. Miten niin voi ei? Peppiina on kiva. Se ei näytä olevan kauhean hyvällä päällä. Oikeesti? Mut kengät on ihan kurassa. Ja liivissäkin on joku tahra jo. Tallilla onko niin likasta? Tulee tänne. Mä käännyn vasta sit, kun se on lähtenyt. Moi Rusetti. Mulla on tänään laitumassa siivousvuoro, niin mä en nyt esim. Mennä ratsastaa sunkaan, mut niin, heippa, nähdään kohta. Jos mä siis kärkeen tulen ratsastaa sulla. Nyt se lähti. Mut niin, nyt on mun vuoro kysyä.
Bob, totuus vai tehtävä? Mä haluan tehtävän. Tää on hyvä. Mene laitumelle ihan niinku vaan ja sit oota, että se Peppina menee siivoa sinne. Ja pysy siellä vaan. Ihan vaan sama ketä hevonenkin kysyis sulta, että miksi sä oot täällä, niin oot vaan siellä. Okei. Nopea, kun tuossa toi maneesi. Joo, selvisin. Sitten tonne laitumelle. Mitä Bob täällä laitumella tekee? Mä menen kysyä. Tää on varmaan taas joku Felixin villitys. Bob, mitä sä täällä laitumella teet? Sunhan pitäisi olla tarhassa. Joo, mä vaan halusin tulla. Älä huijaa. Tää on ihan satana joku Felixin villitys. Niin. Mitä niin? No, taidetaan me pelata totuutta ja tehtävää. Hehe. Just. Oi ei, nyt se Peppina tulee. Onneksi on vaan 4 heppaa. Niin ei niistä... Bob! Moi! Sä kuulut tarhoihin heti tarhaan. Ja sit taas saa hakea heppoja. Nopeasti tarhaan! No jaa. Mä hain välineet on takas. Mitä tässä noikin on keksinyt? Tota en kyllä tee uudestaan. Ihan helppo. Ei, Peppina rupes jahtaa mua. Mut ei vissiin saanut saa kiinni. Ei sentään. Mut yksi juttu, nyt kyllä kaikki ei ehtinyt, mut voitaisko lopettaa? Joo, käy. Tää on kyllä tosi tylsää. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Joo, lopetetaan vaan. Mä teen sitten vaikka oman tehtävän.